No niin, siinä olisi illaksi herkkujen herkkua ja rasvat kohillaan. Laitetaan siihen vielä. Pitäisikö vähän siihen laittaa valkosipulijauhetta? Onhan tätä täällä. Tulee makua. Vaikea tästä sirotella, menee puolet hukkaan. Tulee sitä hyvää makua. Joo, nää on nyt kääritty vähän reilusti tää pekonia, kun ei viittinyt jättää enää pekonia varastoon, kun ei montaa sivua jäänyt. Isompi käärin 2 senttiä ja sitten loppupelissä kaikki ainakin 2 pekonisiivua. Parhaimmillaan näissä on 3 pekonisiivua. Noin! Olisiko siinä nyt makua? Eihän siinä muuta kuin uuniin. Olisiko 1,5 tuntia? No, Laslu antaa ne olla kyllä niin kauan, että tulee pekonista ainakin rapsakkaa, että voi siinä tuntikin vierähtää. Katsomme ehkä lopputulosta myöhemmin. Joo, ja tuli sitten paistettua jauhan lihatkin, kun oli tossa ollut sulamassa. Loput sienenjämät heitin tänne. Nyt paljon ollutkaan. Tästä saadaan ne tehtyä vielä jotain herkkua. Tai eiköhän näillä taas jakseta tässä lepäillä. No niin, herkku on valmis. Nämä on kertaalleen käännetty ja vaihdettu leivin paperi. Vieläkin näköjään rasvaa tihkuu. Nyt ne näyttäisi sopivan rapsakoilta. Nämä ovat olleet uunissa noin 1 tunti 10 minuuttia 200 asteessa, että eiköhän nämä ihan syötävän kypsiä ole. Että maistuisi varmaan teillekin.